Sami. Kesä on menty pitkälle, kausi alkaa. Kuukauden päästä. Mites tässä on kesä mennyt? No ihan hyvin siinä. Aika kovaa reenattiin silloin kauan jälkeen, sitten, kun alkoi reenit. Ja sitten mä poistuin armeijaan ja jätkät painoi vielä reeniä siinä jonkin aikaa. Ja nyt taas palattiin tänne hallille ja aloitettiin taas uuden kauden reenit. Mites Intis on mennyt? Ihan hyvin siellä meni. Että ei mitään. Hyvä, että on päässyt nyt tänne näin. Että siitä täytyy kiittää kyllä Lahteen, että tänne niin kuin pääsee reenaamaan. Ja niidenkin kanssa ollaan käyty reenaamassa pari viikkoa tuossa noin Tanhuvaarassa. Että ihan hyvin. Koska teillä alkoi jäätä? Tämän viikon maanantaina, kun meillä alkoi joukkojen kanssa jäätä. Että ei tässä vielä kovin montaa päivää kerinnut ollut. Luistimet pysyy kuitenkin jalassa ja mailla kädessä. No joo, ainakin tähän mennessä on pysynyt. Että kyllähän se tietenkin alku on aina vähän pientä hakemista, mutta kyllä se siitä taas lähti. Sä pelaat tosi paljon. Varmasti joskus painaa jaloissa. Lisäksi tulee maajoukkuekomennuksia sun muuta. Nyt on Nordforsin tuotteet käytössä. Onko ollut minkälaista apua, mitä tuotteet käytät? Miltä ne tuntuu? No joo, siis kyllähän se tietenkin raskas kuorma tulee aina, kun pelejä kertyy monta ja näin poispäin. Että kyllä siinä välillä aika hapoille menee. Ja, no Extremeä me ollaan käytetty tuossa joukkueen kanssa, että saa niitä suoloja sitten. Suolot kuntoon, että ei kaikki häviä ja jaksaa sitten taas painaa niinku uudestaan. Ja mikä siinä on hyvä, niin tietää ainakin, että on puhtaita aineita, ettei tarvii niinku sitä pelätä. Ja näähän on tuttu myös maajoukkueesta nämä tuotteet. Joo, kyllä on. Että siellä kans porukkaa käyttää sitä. Ja kyllä, niitä on tullut aika monelta taholta hyviä juttuja niistä kuulta. No, ensi kausi, pelaatko vielä junnu maajoukkueessa vai onko leijonat A-maajoukkueen niin kuin ainut missä verran? Ei, kyllä mä viime vuonna tuli ikä täyteen siellä junnu maajoukkueessa, että enää ei pääse sinne. Että nyt pyritään sitten A-maajoukkueessa pääsee pelaamaan ja näin poispäin. Kotikisat on varmaan suuri tavoite tällä kaudella. No kyllähän se olisi semmoinen hieno tapahtuma, mikä jokainen varmasti haluaa jääkiekkoilija, että pääsisi kotikisoihin pelaamaan. Mutta siinäkin on vielä niin monta kysymysmerkkiä, että kuinka paljon tuolta NHL:stä tulee puolustaja ja tälleen näin, että ei koskaan tiedä mitä tulee tapahtumaan. Mutta sitten Jypin kai on lyönyt jonkin asteista tavoitetta lukkoon tälle kaudelle. Ei varmaan hirveästi vaihtoehtoja ole. No ei ole kyllä lyöty mitään virallista, mutta eiköhän kaikki sitä menestystä lähde havittelemaan ja niin korkealle kuin rahkeet riittää, niin lähdetään yrittämään. Ja ei ole vielä, täytyy tuossa katsella sitten. Eiköhän jonkinnäköinen tavoitepalaveri löydy. Kiitoksia Sami ja oikein paljon tsemppiä tulevaan kautta. Kiitos.